Joo, meillä on 15 minuuttia aikaa vielä, että tämä paneeli päättyy tasan kuudelta. Otetaan sellainen kommenttikierros tuota Tuomaksesta Reijoon päin ja sitten Otsoon, Villeen, Jarmoon. Osa 5. Niin. Mäkin muistan sen tilaisuuden, mikä keväällä pidettiin. Informaatiota on tullut. Ja sitä on tullut siitä hetkestä eteenpäin, kun Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin jäsenkunnissa ymmärrettiin se, että nyt HUS on lähdössä tekemään tätä hanketta yksin. Ja on järkevää ottaa tähän kokonaisuuteen myös kunnat mukaan. Tämähän on se lähtökohta. Ja sen jälkeen mielestäni on se sitten Helsingin kaupungin sisäisessä päätöksenteossa, mä olen sitä tietenkin tarkastellut erityisesti sitä kautta, niin on tapahtunut jonkunlainen, sanotaanko, loppaus mukaan. Eli ei tähän ole ollut sellaista sitoutuneisuutta, että tätä oltaisiin myyty poliitikoille. Ja se suurin ongelma on se, että kun tässä on kaksi periaatteellista linjaa, se, että hankitaan valmis järjestelmä, joka on markkinoilla, eli kilpailutetaan yhdeltä tuottajalta hankittavana, tai sitten pilkotaan tämä osa hankkeisiin, ja on se sitten niin kuin avointa lähdekoodia ja mikä tahansa niin kuin se toteuttamistapa onkaan, mutta kärjistäen valmis tuote, vai tehdäänkö niin kuin alusta asti itse sitä projektia vetäen. Ja HUS valitsi tämän tulokulman, että halutaan tehdä hankkia niin kuin valmis järjestelmä, ja sen linjan mukaisesti on nyt sitten menty. Ja meille ei päättäjinä olla tarjottu sitä arviointimahdollisuutta, että mitä se toinen vaihtoehto olisi tarkoittanut. Ja minun mielestä se on niin kuin päättäjänä se ongelma, kun mä Ossi jatkan ihan lyhyesti vielä, että kun mä oon 4 vuotta ollut joka kerta turhautunut siitä asiasta, että kun me ollaan pakotettu käyttämään tiettyjä tuottajia, tiettyjä ratkaisuja, tiettyä hintaa, niin nyt on se mahdollisuus, jolloin pystytään selvittämään, että mitä se toinen vaihtoehto käytännössä olisi tarkoittanut, niin en minä voi helsinkiläisenä päättäjänä ja veronmaksajan rahoista huolehtivana olla palauttamatta sitä asiaa uudelleen valmisteluun ja pyytääkseni niitä selvityksiä, jotta voi hyvillä mielin sen päätöksen sitten loppujen lopuksi tehdä. No niin, ja Reijo, tarkentava kysymys. Siis onko nyt oikeasti niin, että Helsinki ei tottele sitä, mitä HUS sanoo? Tilannehan on se, että HUSin Uranuksen puitesopimus on menossa umpeen. Ja sehän on ihan megaluokan asia. Niin kuin sanoin, HUS on Helsingin jälkeen Suomen toiseksi suurin kuntayksikkö, suurempi budjetti kuin Vantaalla tai Espoolla, 21 000 ihmistä töissä. Ja kun se tietojärjestelmäsopimus menee umpeen, ja samanaikaisesti me puhutaan kuntauudistuksesta, sosiaali- ja terveystoimen yhdistämistä Helsingissä ja näin edespäin. Meillä on terveydenhuoltolaki, joka edellyttää perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon yhteen toimivuutta. Niin tässä tilanteessa, kun ollaan ikään kuin tämmöisessä taitekohdassa, niin tietenkin keväällä HUS toi niin oman näkemyksensä siitä, että miten tässä täytyisi edetä Helsingille. Nyt sitten ollaan tilanteessa, jossa odotetaan Helsingin päätöksiä, mutta tämä Uranus-sopimus menee umpeen. Ja jos ei saada niin kuin tällaista yhteistä, niin sitten varmaan mennään tälleen pilkottaen ja osittain, ja mun mielestä se on huono ratkaisu. Nyt olisi hyvä saada sellainen, jossa sosiaali-, terveys-, perusterveys- ja erikoissairaanhoito oikeasti voi keskustella keskenään ja saadaan toimivat hoitoketjut. Valtiontalouden tarkastusvirasto on laskenut, että terveydenhuollossa nämä toimimattomat tietojärjestelmät tuo noin 80 miljoonaa tappia, kun otetaan huomioon, kuinka paljon lääkärit joutuu tekemään tämmöistä hallinnollista työtä ja hoitajat ja vastaavasti, että se on tätä työpaikkakiusaamista, mikä täällä oikein kyllä todettiin, mutta en kyllä kannata tällaista niin kuin pienin siivuin eteenpäin menoa. Sitten nämä kustannukset, niin 600 miljoonaa, en tiedä mistä se tulee. Nythän on arvioitu, että on niin kuin 350, maks 450, ja ehkä sitten kun se kilpailutetaan, niin saattaa olla, että päästään siitä alaspäin. Jokainen tarjoaja voi nyt tulla mukaan. Ei ole mitään sellaista diiliä, että Akkentura tai joku muu tässä. Että kaikki tervetuloa vaan, että antakaa. Nyt täällä on hankintatiimit ja muut. Että jos tämä tuntuu niin hirveän hankalalta ja teillä on hyviä osaajia, niin siitä vaan laitatte tarjouksen sisään ja sitten katsotaan avoimesti hankintalain puitteissa, että miten mennään. No niin. 30 miljoonaa euroa kynnys. No niin, Otso. Valitettavasti mä en pysty ottaa yleisesti kysymys, koska meillä on 8 minuuttia aikaa. Eli Otso, onko se nyt niin, että huono tietotekniikka on työpaikan kiusaamista? Voihan sen näinkin toki sanoa. Mutta palaten tähän. Tällä hetkellä ongelma on tosiaan se, että HUS voi ostaa vain Logicalta lisää tilauksia, lisämuutoksia nykytilanteeseen. Ja
se riski on, että tämän hankinnan jälkeen ollaan taas täsmälleen samassa tilanteessa. Se ei välttämättä ole Logica, se voi olla Tieto, se voi olla Accenture, tai se voi olla Logica, tai se voi olla joku muu. Ja sitten on taas yksi taho, jolta kaikki muutokset pitää ostaa. Ja tämä hankintahinta tosiaan, jos se, on, se arvio oli se 350-450 miljoonaa 10 vuoden aikana, niin itse asiassa se ei ole kauhean paljon enempää kuin mitä nyt käytetään HUSissa tietotekniikkaan ja kunnissa vastaaviin järjestelmiin. Toive on vaan, että saadaan parempaa vastaavalla rahalla, mutta se riski tässä on se, että mitä jos tämä oli se halpa hinta, tämä 450 miljoonaa, ja sitten alkaa se rahastus, ja sitten alkaa ihan oikeasti puhua niistä miljardeista. Esimerkiksi Epicin käyttöön ottaneella Kaiser Permanentilla Jenkeissä, jota pidetään menestystarinana, budjetti viisinkertaistui. No Ville, onko meitä vähän varaa? Ja Kaiser Permanentilla muistaakseni tämä käyttöönottoaika venyi 3- vai 4-kertaiseksi. Se on edelleen kesken. No okei, mutta suurin osa sairaaloista niitä oli kuitenkin, käytti suurinta osaa tietojärjestelmästä jo muutama vuosi sitten. Mutta siis tähän, että Logicalta on nyt sanottu nämä sopimukset, se on aivan käsittämätöntä, koska millään todennäköisyydellä tätä apottia ei saada käyttöön siihen mennessä, kun toi vanha järjestelmä vanhenee. Ja sitten siihen joudutaan todellakin ostamaan lisäaikaa ja se maksaa vielä paljon enemmän. Eli ei pitäisi ikinä luottaa siihen, että saadaan uusi järjestelmä, josta ei ole vielä olemassa niin kuin bittiäkään koodia missään. Ei pitäisi luottaa siihen, että se saadaan käyttöön noin vaan jollain tietyllä aikataululla. Mä itse seurasin aikanaan tällaisen uuden vankitietojärjestelmän käyttöönottoa tuolla vankeinhoitolaitoksella. Ja heillä oli ongelmana se, että Y2K rikkoo vanhan järjestelmän. Joten hirveällä kiireellä alettiin määritellä uutta. Sitten alettiin rakentaa sitä uutta. Sitten kävi ilmi, että no ei sitä saada vuoteen 2000 mennessä valmiiksi. Joten sitten korjattiin se vanha ja se tuli aivan järjettömän kalliiksi. Siihen meni satoja tuhansia euroja vuodessa vielä 5 vuotta. Okei. 5 vuotta sen jälkeen. Sitten siirrytään Jarmoon. Jarmo, eihän tässä kuitenkaan mitään moraalista ongelmaa, eihän. Ai. Mä oikein särähti muutama juttu korvaa. Varmaan Villelle särähti suunnilleen samoja juttuja tuolta. Mä olen sitä mieltä, että tämä apottijärjestelmän hankinta on oire, eikä se ole sairaus. Tämä oireilee ylipäätänsä huonosta IT-osaamisesta ja hankintaosaamisesta. No esimerkiksi tämä modulaarinen rakentaminen, niin sillähän me juuri pyritään välttämään tätä vendor lock-in tilanteeseen joutumista, ettei tarvitsisi ostaa kalliita lisäosia, kalliita parannuksia yhdeltä tuottajalta. Tämä on yksi osa niitä ratkaisuja. Ja toi nyt ainakin pisti mulle korvaan, että se nyt on ihan selvää, että IT on kallista. No ei se ihan oikeasti ole. Tämä on myrkkyä varmaan mun yrittäjätoiminnalle, kun mä sanon tän ääneen, mutta siis me voidaan helposti pyytää julkiselta puolelta tuplahinta ja ne luulee, että se on halpaa. Se siis ei oikeasti ole kallista, jos sitä ei tieten tahtoen sillä tavalla siihen asennoidu. Ja nyt otetaan tästä nyt niin kuin HUSin hallitukselta kommentit. Mä millään näkisin, kun kuulisin kommentit kahteen asiaan. Ensinnäkin tämä, että mitä järkeä oli niin kun ottaa tämä yhdessä on tämä uranussopimus. Oliko se niin, että se menee niin kuin rikki, 2014 sammuu järjestelmät, kone loppuu ja annot ei enää käy ja kuvu. Ja sitten toinen juttu, niin miten HUSissa, kun tätä järjestelmää on hankittu, niin miten on varmistauduttu siitä, että ei ole tällaista, niin kuin mitä Otso nosti esille, tämä vendor login, eli että tämän jälkeen on vain yksi toimittaja, joka pystyy enää toimittamaan sitä järjestelmää. Ole hyvä, sulla on 4 minuuttia aikaa. Aika paljon. Siis tämä Logican sopimus sanottiin irti siksi, että kaikki viestit käyttäjiltä oli, että sitä ei saa hyväksi, vaikka tekisi mitään. Et potentiaali ei ole saada siitä parempaa kuin 70. Se on tehty Suomessa eri sairaanhoitopiirien, siis näitä IT-systeemien yhteistyönä aikoinaan. Ja todettiin, että se ei ilmeisesti ei ole riittävän hyvä. Ja siksi tämä on sanottu irti. Se ei ole niin, että se muuten olisi loppumassa, vaan ongelmien takia päätettiin. Ja minusta se on varmempi ottaa käyttöön joku systeemi, joka on jo käytössä maailmalla. Et se oli päätös, että tarvitaan isoa valmistajaa, joka... Sitten on eri juttu, että niin kuin me tiedämme, että aina on IT-asioissa ongelmia, mutta mä en tiedä, kuka voisi sellaista
tuottaja ei ole, joka voisi vahvistaa että, tai luvata, että ei tule, ei me koskaan yli aikataulun eikä yli budjettiin, mutta se on erittäin ikävää. Mutta siis tämä itse järjestelmä ihan päätöstä on tehty ja mä korostan koko ajan, halutaan koko ajan syyttää HUSia. Tietysti tämä prosessi lähti siitä, että HUSissa sanottiin tämä logiikan päätös irti, mutta tämä koko prosessi on Helsingin vetoinen. Siis tämä on Helsingissä tehdään tätä hankintaa, johdetaan tätä hankintatyötä ja päätöksiähän ei ole tehty. No koska tämä prosessi on kesken, niin ei mulla nyt ole käsityksiä siitä, että minkä tyyppisiä. Niin mä tarkoitan sitä, että miten HUS aikoo varmistaa sen, että ei enää tulla niin kun, sitoutuneeksi vain yhteen toimittajaan. Onko tämä käsitelty? No en mä nyt osaa tähän. Siis tämä prosessi on lähtenyt käyntiin ja tietysti halutaan kaikin tavoin varmistaa mahdollisimman hyvä järjestelmä. Niin, täytyy sanoa se, että tähän yhteisesti tullaan tekemään nämä päätökset. Ei mun mielestä niin kun ole tarvetta syyttää HUSia tai mitään muutakaan tahoa tässä erityisesti. Tämä vaan niin kun liittyy HUSiin niin tiiviisti, koska HUS on loppupeleissä käynnistänyt tämän hankkeen. Okei, Tuomas, nyt sori, nyt alkaa aika loppua. Ei ole 30 sekunnin kommentti. Ihan lyhyesti vaan, että näin se on Helsinki tämän, niin kun tämän asian ratkaisee, mutta sitten kun niin kun tässä todettiin, niin HUS on niin jättiläismäisen suuri, että myöskin semmoinen toimittaja, jolla on jonkinnäköistä referenssiä maailmalta näissä vastaavista asioista, niin sitä on nyt sitä haettu. Ja toivon mukaan sellainen sitten löydetään, mutta Helsingillä on tällä hetkellä avaimet käsissä. Okei, nyt ei enempää kommenttia, mutta otetaan sellainen käsiäänestys. Kenen mielestä on tärkeää se, että järjestelmä, joka tullaan valitsemaan, ja nyt yleisön mukaan kanssa äänestämään, kenen mielestä on tärkeää se, että järjestelmä, joka tullaan valitsemaan, on teknisesti nykyaikainen ja korkeatasoinen? Hyvä, haluan mennä paljon. Selvä peli. Nyt meiltä loppuu aika, ja jotta tämä projekti ei nyt menisi niin yli aikataulun ja budjetin, niin on aika kiittää, että päästään tänne sote-ryhmän paneeli aikaiseksi. Minä kiitän kaikkia panelisteja. Kerrotaan vielä nimet sieltä. Ville Hautakangas, Jarmo Keto, Tuomas Nurmela, Reijo Keronto ja Otso Kivekäs, Ossi Mäntulahti ja Viveka. Mikä sun sukunimi olikaan? Siljekkustikkari. Ja minä olin Ossi Mäntulahti. Kiitoksia kaikille.